Osha herää tuntemattomalla planeetalla pienestä luolassa, jossa Kvimir asustaa. Hän onnistuu varastamaan vihollisen valosapelin, josta tämä ei kuitenkaan ole moksiskaan. Panikoinnin sijaan Kvimir alkaa haastamaan Oshan käsitystä jedeistä ja voimasta. Kofar planeetan kiertoradalla tovereidensa kuoleman todistanut Sol on päästänyt tietämättään vihollisen alukseensa. Hän yrittää ottaa yhteyden korusantin jedeihin, mutta tekniset ongelmat hidastavat tätä. Mei yrittää huijata Solin kertomaan, mitä Brendokilla oikeasti tapahtui 16 vuotta sitten. Korusantissa Jedirtari Mog saa osan Solin viestistä ja kertoo tästä mestari Vernestralle. Tämä johtaa oman ryhmänsä Koufarille tutkimaan tapahtumia. Viime viikon jakso The Acolyte-sarja oli yksi parhaimpia tähtien sotia, mitä olen nähnyt. Koko jakson kestänyt toimintaspektaakkeli, joka onnistui järkyttämään ja herättämään kaikenlaisia ajatuksia. Luonnollisesti tällaisen jälkeen into hypätä seuraavan jakson kimppuun oli aivan suunnaton. Niinpä ryhdyin toimeen heti keskiviikko-iltapäivänä, kun muut velvollisuudet oli hoidettu. Kuten odotettavissa oli, ei kuudes jakso pärjännyt edeltäjälleen, mutta siitä huolimatta mielenkiintoni sarjaan ei ole horinnut tippaakaan. Rauhallisempi, hahmojen suhteisiin ja ajatuksiin keskittyvä jakso toimii mainiosti tässä vaiheessa tarinaa, vaikka kaikki sen osat eivät olekaan ehkä yhtä vaikuttavia kuin mahdollista. Jakson tapahtumat seuraavat kolmea ryhmää. Sol ja Mei, Osha ja Kvimir sekä Vernestra ja Mog. Aloitan käsittely Solin ja Mayn tarinasta, sillä siinä on eniten itseni vähemmän kiinnostavia elementtejä. Lähtökohtaisesti juonihan on aivan erinomainen. Mei on naamioitunut Oshaksi ja yrittää samaan aikaan piilotella totuutta Solilta, sekä saada tältä tietoja ulos sekä lopulta tappaa tämän. Jakson kirjoittaneet Leslie Headland ja Jocelyn Bayo ovat saaneet mukaan mainioita hetkiä, jolloin meistä näkee selvästi, kuinka hermostunut tämä on erinäisistä läheltä piti tilanteista. Mutta kun Sol lähettää mein tutkimaan heidän aluksensa vikoja, tilanne ei enää ole yhtä painostava. Aiemmissa jaksoissa nähty Basil, tynnalainen, jyrsien näköinen pieni jäljittäjä, on mukana Solin aluksella ja hajun perusteella tietää edessä olevan Oshan olevan huijari. Tätä seuraava kissa ja hiirileikki ei täysin vakuuta. Vaikka tykkäänkin paljon myös tähtien sodan hölmömästä puolesta, tuntui tässä kohtaa tilanne enemmänkin hidastavan menoa. Aluksella tapahtuvien kohtausten ydin on kuitenkin Solin ja Main välisessä jännitteessä, ja jyrsiäukon aukon toilailu tuntui vievän tarinaa poispäin tästä ytimestä. Totta kai tämä lopulta palkitaan, kun Sol sitten saa totuuden selville, ilmeisesti Basililta, mutta en voinut olla ajattelematta, että tämä oli lopulta enemmän viivyttelvä kuin tehokasta tarinan kerrontaa.

Miani ei kuitenkaan tule käsittää näiden kohtausten täytenä tuomintana. Mukaan mahtuu paljon myös todella vaikuttavaa tavaraa. Mestari Solia esittävä Li Chung Chai pääsee jälleen herkuttelemaan hahmonsa tunteilla ja sisäisellä konfliktilla mehukkaalla tavalla. Hän kanavoi erinomaisella tavalla niin monen toverinsa menettäneen miehen tuskaa. Solin rauhallinen ja lämmin kuori on täysin murtunut, kun tämä purkaa tuskansa aluksen konepeltiin. Tämä myös tuntuu merkittävältä hahmonrakennuksen kannalta. Purkaus tuntuu vuosien aikana patoutuneiden tunteiden räjähdykseltä. Jedi-mestarin jatkuva pyrkimys pysyä tilanteiden yläpuolella ja tunteidensa hallinnassa on nyt vaarassa kostautua. Tämän seurauksena Sol päätyy peruuttamaan hätäviestinsä Korusanttiin ja lähettämään Koufarin läheisyydestä voidakseen toimia rauhassa. Kun tämä sitten tainuttaa mein ja sitoo tämän, tuntuu mestari todella epävakaalta. Solin epävakautta peilaa hienosti jaksossa quimirin rauhallisuus. Tämä on tuonut Oshan tuntemattomalle planeetalle, jossa pitää majaa. Siellä Kvimir antaa vankinsa seurata häntä vapaasti ja jopa varastaa hänen lap valosapelinsa. Asettamalla itsensä näennäisesti alttiiksi Oshan hyökkäykselle, hän luo illuusion kontrollista entiselle jedille. Kvimir pyrkii korruptoimaan Oshan puolelleen, mutta tekee sen hienovaraisesti haastain ja tarvittaessa periksi antaen. Hän vetoaa vankinsa uteliaisuuteen, heikkoon itsetuntoon ja muihin tunteisiin. Näennäisesti antamalla luvan Oshalle paeta planeetalla, hän luo todella voimakkaan illuusion vapaasta tahdosta. Kun katsojat sitten näkevät Solin samaan aikaan väkivalloin pakottavan mein kuuntelemaan itseään, alkaa Sith Lordi näyttämään yhtäkkiä hyvinkin fiksulta Jediin verrattuna. Totta kai itse en ainakaan kuitenkaan näe Kvimirin tietä millään tavalla parempana. Tähtien sodan ytimessä olevan valon ja pimeän puolen välistä taistelua se ei riko, vaan ainoastaan mutkistaa sitä. Kyse ei ole niinkään siitä, että pimeä puoli olisikin hyvä ja valon puoli paha, vaan siitä, että Jedit ylimielisyydessään ja dogmaattisuudessaan ole niin syvällä valon puolella kuin he kuvittelevat. Sol pohti jaksossa, miksi pystynyt aistimaan Kvimirin pahoja aikeita, kun tapasi tämän sarjan alussa. Samalla tavalla myös Tähtien sodan esiosissa Darth Sidious onnistui pysymään aivan jedien nenien edessä ilman, että nämä aavistivat yhtään mitään. Jatkuva sääntöjen ja perinteinen tinkimätön seuraaminen on tehnyt jedit sokeiksi omalle tarkoitukselleen, joka sitten mahdollistaa pimeän voimien nousun. Katsojakin usoitellaan taas lisää Quimirin taustoilla. Jakson alussa näemme hänen menevän alasti kylpyyn, mikä ei ole pelkästään katsojen silmille tarkoitettua herkkua. Oleellista on hänen selästään löytyvät suuret arvet. Myöhemmin Osa kysyy näistä ja Kvimir sanoo niiden olevan merkipetoksesta. Implikaatio on, että hän tämän ollessa Jedi, hänen mestarinsa petti hänet ja iski häntä selkään. Lienee selvää, että tässäkin on pintaa monimutkaisempi tarina takana. Sarjaa on jo nyt netissä verrattu Akira Kurosavan mestariteokseen Rashomon, paholaisen temppeli. Kyseisessä elokuvassa nähdään rikos usean hahmon perspektiivistä, kuvaten sitä, miten totuudesta tulee näin subjektiivista. Aivan kuten Ryan Johnson teki myöhemmin omalla mestariteoksellaan Star Wars The Last Jedi. Pitää myöntää, että tajusin yhteinen vasta kun joku mainitsi sen Trendsissä, mutta ei liene sattumaa, että samassa jaksossa, jossa Quimirin arvet paljastetaan, näytetään myös mestari Vernestran valoruoska. Perinteisen valosapelin suoran laserterän sijaan tämän jedin ase on ottanut notkean ja pitkän muodon, jota voi heilutella piiskan tavoin. Tyylikkäässä kohtauksessa näemme, miten vaivatta Vernestra käyttää valoruoskaansa päälle käyvän jättihyönteisen puolittamiseen. Kohtaus kuitenkin on itsessään täysin tarpeeton, ja siksi uskon vahvasti kyseisen somepostaajan ajatukseen ruoskan yhteydestä Kvimirin arpiin. Ruoskani ja Arpien yhteyttä pohtiessa on myös mahdoton olla ajattelematta orjuutta. Kuinka usein vaikkapa Yhdysvaltojen orjuutta käsittelevissä elokuvissa on nähty valkoinen mies ruoskimassa mustaa orjaansa? Tämä antaa synkän jännitteen hahmojen välille teakolaitissa jo ennen kuin he ovat edes jakaneet sekuntiakaan ruutuaikaa sarjassa. Orjuus ei myöskään ole tähtien sodalle tuntematon käsite. Jo vuonna 1999 George Lucas näytti elokuvallaan episodi 1, Pimeän uhka, miten orjuus rehottaa galaktisen tasavallan laitamilla ilman, että oikeutta puolustavat jediritarit tekevät asialle yhtään mitään. En tiedä, onko mahdollista, että Quimir olisi kirjaimellisesti ollut Vernestran orja, mutta jonkinlainen yhteys tässä voi hyvinkin olla. Kenties Quimir oli Vernestran padavan oppilas, jolla oli taustaa orjana ja kaksikko päätyy jollain tehtävällä orjuutta ylläpitävän kulttuurin pariin. Nuori Kvimir halusi auttaa orjia, mikä johti selkkaukseen, jossa status suojeleva suojelava mestari päätyy iskemään oppilastaan. Tämä ainakin omasti mielestäni olisi todella mehukas tarina, mikä selittäisi hyvin Kvimirin kaunan jedejä kohtaan ja syyn miksi tämä vaalii vapautta keinoilla millä hyvänsä. The Acolyte-sarjan kuudes jakso on myös ensimmäinen, jossa mestari Vernestra on enemmänkin kuin vain korusantissa käskyjä jakava komentaja. Jaksossa hän lähtee Ejediritanin munkin ja kahden jedin kanssa tutkimaan Kofarin tapahtumia. Pääasiassa nämä kohtaukset muistuttavat lähinnä kevyttä poliisisarjaa, jossa joukko kyttiä lähtee selvittämään mystistä rikosta. Toki tähän tulee annos sydäntä särkevää synkkyyttä, kun katsojaa muistutetaan Joodin ja Chekin kuolemasta näyttämällä näiden ruumiita. Muuten Vernestran jo kohtaukset lähinnä koostuvat tästä ja jedeistä katselemassa tuhon jälkiä ja keskustelemassa siitä, mitä on mahdollisesti tapahtunut. Final Fantasy pelejen faneja nimellään huvittava mog tuo esiin mahdollisuuden siitä, että mestari Soul olisi osoittautunut petturiksi. Kuka tahansa ei kuitenkaan voi surmata näin suurta joukkoa päteviä jedi On myös merkittävää, ettei paikalla ole osan tai main roomiita. Mestari Vernestra osoittaa syytöksen olevan todella vakava, mutta ei suoraan sitä kielläkään. Katsojalle ajatus on sinänsä ymmärrettävä, mutta sarjan aiemmat jaksot nähneelle myös itsestään selvästi väärä. Mutta se ruokkii aiemmin esittämiäni ajatuksia siitä, että mestari Solkin saattaa olla matkalla lähemmäs voiman pimeää puolta. Se, että tällainen ajatus vierähti Mogin mieleen, tuskin tulee tyhjästä. Yhdistettynä siihen, miten epävakasti Saul on toiminut tässä jaksossa ja miten hän kantaa selvästi synkkää salaisuutta mukanaan, entisestään valaa bensaa liekkeihin. Te Akolaitesta on kovaa vauhtia tulossa yksi parhaista jedien korruption kuvauksista joka tapauksessa. Vernestraa esittävä Rebecca Henderson kuvaa hienosti ajatusmyllyä, mikä pyörii Vernestran pään sisällä. Katsojalle tulee selväksi, että tällä on omat ajatuksensa siitä, mistä saattaa olla todellisuudessa kyse. Hän on myös sarjan aikana ollut se, joka ei ole halunnut kertoa Jedien johdolle viimeaikaisista tapahtumista. Kun Vernestra vielä sanoo aistivansa jotain tuttua, tuntuu entistäkin todennäköisemmältä ajatus siitä, että hän on Quimirin pettänyt mestari. Ja voi olla, että asian pimennossa pitäminen on se, joka johtaa hänen ja hänen tovereinsa kuolemaan. Sinänsä huvittavaa, että olen jo puhunut jo kaikista muista jakson päähenkilöistä, paitsi sarjan tärkeimmistä hahmoista, Oshasta ja meistä. Aloitetaan siitä, että Amandla Stenbergin roolisuoritus tuntuu vahvistuvan jaksosta jaksoon. Erityisesti tässä jaksossa meidän ja osa tuntuvat kahdelta aivan eri ihmiseltä yhteisestä näyttelijästä huolimatta. Performanssit toisistaan erottavaa energiaa on vaikea sanoittaa. Haluan sanoa, että Stenbergin performanssi osana on pyöreämpi ja lämpimämpi siinä, missä meissä on terävyyttä ja kylmyyttä. Kyse on nimenomaan jostain määrittelemättömästä energiasta, joka erottaa hahmot toisistaan merkittävällä tavalla. Uskon myös edellisessä jaksossa heidän jakamansa ruutojan olevan suuri tekijä. Illuusio kahdesta sen väristä ruudulla auttoi vahvistamaan tortuuden mukaisuutta ja immersiota. Molemmat haamot tuntuvat myös olevan nyt herkässä paikassa ja alttiita mahdolliselle käännökselle. Osha ei voi olla ottamatta vastaan Kvimirin sanoja, ollessaan tämän vankina tuntemattomalla planeetalla. Jokaiseen hänen argumenttiinsa tuntuu löytyvän vastaus tältä murhaajalta. Kasvokkain tämän kanssa oleminen, myös Oshan pelosta huolimatta, myös mäkisinkin osoittaa vihollisen inhimillisyyden. On varmasti osittain Kvimiriltäkin tarkoituksenmukaista näyttää jedeltä saamansa arvet osalle. Epäilyksen siemenet alkavat pikkuhiljaa itää entisessä jedissä. Viime jaksossa hän kuuli mein syyttävän jedejä manipulaatiosta ja aiemminkin Solkin oli sanonut, että hänellä on tärkeää kerrottavaa osalle. Tämän lisäksi Vimir onnistuu saamaan osan paljastamaan huonon itsetuntonsa. Tämä jätti jediritarikunnan, koska koki epäonnistuneensa jedinä. Ja lopuksi hän ei voi olla kokeilematta vihollisen kypärää, jonka tämä sanoo peittävän kaikki käyttäjänsä aistit, jättäen tämän ainoastaan voiman vietäväksi. On yllättävänkin intensiivistä nähdä osa kypärä päässä hengittämässä raskasta, melkeinpä Darth vader hengitystä. Ja kun ruutu pimenee, tuntuu tämä koko ajan katsojan kropassa osalle selvästi tapahtuu jotain merkittävää. Mei on tullut vastikään kaikkien pettämäksi. Jedit tuhosivat aikanaan hänen kotinsa, nyt hänen mestarinsa yritti surmata hänet, ja hänen eläväksi palastunut siskonsa ei suostunut häntä kuuntelemaan. Yksinäisyys selvästi kalvaa häntä, vaikkei hän sitä ehkä itsekään vielä tajuva. Solin aluksella hän yrittää panansa mukaan peitellä jälkeään, mutta samalla myös oppii jotain merkittävää siskostaan. Palautettuaan siskonsa droidiystävän, tämän Taalo, tehdasasetuksiin hän oppii Solilta, että osalla oli vahva suhde Troidiin, vaikka tämä olikin pelkkä kone. Tämä kertoo selvästi siitä, miten Osha arvostaa jopa keinotekoista elämää. Meissä on selvästi nähtävissä vivahdus Katumusta, kun hän tajuaa satutteneensa siskolle tärkeää ystävää. Hän hylkää tavoitteensa surmata Sol saman tien, ja yrittääkin ensin saada tämän kertomaan oman versionsa Brendokin tapahtumista. Tämä ei tietenkään mene niin kuin hän odotti ja hän päätyy Solin sitomaksi. Tässä asetelmassa lienee hyvin epätodennäköistä, että Mei kääntyisi valon puolelle, mutta ei se mahdotonta ole. Kenties hän Solin tarinan myötä pystyy näkemään tämän inhimillisyyden ja antamaan tälle anteeksi vangitsemisen. Odotan todella suurella mielenkiinnolla, mihin tässä ollaankaan menossa. Sarja on enää kaksi jaksoa jäljellä, joiden luulen, että seuraavassa jaksossa on korkea aika nähdä, mitä Brendokilla todellisuudessa tapahtui. Tai ainakin Solin ja Main perspektiivit siitä. Kenties myös Quimirin ja Vernestran suhdetta avataan, mutta voi olla, ettei aika riitä sille ja asia käsitellään myöhemmin dialogissa. Odotan mielenkiinnolla, millä tavalla asiaa käsitellään. Oletettavasti Sol kertoo meille, mitä tapahtui johtain takaumaan. En myös ihmettelisi, jos sit kypärän pimennossa osa näkisi myös menneisyyteen ja sitä kautta näkisi toisen perspektiivin Brendokin tapahtumista. Näiden myötä ainakin ajatus Akolaitsarjan omasta Rashomonista toteutuisi. Stavos Wars The Akolait sarjan kuudes jakso opettaa kautta turmella on hiljaisempaa hahmonrakennusta viime viikon spektaakkelin jälkeen, mutta sellaisena mainio hengähdystauko. Toiminnan puute kuitenkin antaa tilaa tulkita hahmojen mielenmaisemaa ja sitä kautta viedä tarinaa eteenpäin. Vaikka osa siinä esiintyvissä toilailuista ei olekaan täysin mieleeni, on kyseessä pääosin erittäinkin onnistunut episodi. Se saa rattaa taivoissa pyörimään kiihkään tahtiin, kun katsoja syventyy entisestään The Acolytein mysteeriin. Mielelläni syvennyn myös teidän positiivisiin ja rohkaiseviin kommentteihinne. Kertokaa omat mietteenne jaksosta, kun olette painaneet peukkua, tilanappia ja kelloa. Muistakaa myös sekata leffamedia.fi ja Marvel Podcast Suomi. Vapaus Palestiinalle ja olkoon kaikki hyvä kanssanne.